Mä oon niin innoissani. Siis mun esikoiskirja, On rankkaa olla tyhmä, on nyt ennakkotilattavissa. Se julkaistaan 18. päivä tammikuuta 2024, eli seuraavassa kuussa. Ja mä oon työstänyt sitä mun apukirjoittajan Iinan kanssa tämän koko vuoden. On ollut paljon hommaa, mutta mä oon myös niin onnellinen, että me ollaan saatu se nyt tehtyä. Ja mä oon aika tosi ylpeä siitä myös. Että mä oikeesti niinku kehtaan kanssa niinku suositella tätä kirjaa, että mä oikeesti pistin kaiken mun ajatuksen siihen. Tämän videon kuvauksessa on alennuskoodi ja linkki kirja.fiin sivuille, josta sä voit ennakkotilata tämän kirjan. Ja tosiaan siis nimikirjoituksella, eli signeerattu. Siellä on myös myynnissä semmonen versio, mikä ei ole signeerattu, joten oot tarkkana kun tilaat sieltä, että esimerkiksi toi linkki, mikä tuolla kuvauksessa on, niin on siihen versioon, missä tulee just se signeeraus. Ja tosiaan alekoodi on namikolinks25, sillä saa 25% pois tuolta kirja.fiistä, tuosta mun kirjasta. Itse asiassa jo 2 vuotta sitten Minerva-kustannus otti mun yhteyttä, että haluaisitko tehdä kirjan, ja mä olin ihan ehdottomasti sille, kyllä todellakin haluan. Se on ollut mun pitkän ajan unelma. Aluksi mun oli tarkoitus kirjoittaa tää ihan kokonaan yksin, mut sit mä nopeasti tajusin, että mä oon niin hidas kirjoittaa, vaikka mä uskon, että mä kyllä pystyisin siihen, niin mulla ei ollut aikaa niin kuin mun omien töiden ohella tehdä kirjaa. Joten me sitten yhdistettiin meidän voimat Iinan kanssa. Hän on tosiaan mun kirjan apukirjoittaja, eli me tehtiin semmosia tosi pitkiä sessioita tuossa keväällä, missä mä niinku puhuin, ja sit se kirjoittaa sen tekstiksi, ja sit mä käyn vielä sen tekstin läpi, että se niinku kuulostaa myös multa ja siltä, mitä mä niinku halusin sanoa. Se nopeutti tosi paljon tota prosessia, ja teki siitä paljon mielekkäämpää, kun ei tarvinnut tehdä sitä ihan kokonaan yksin. Ja Iina on niin ihana, me ei tunnettu mistään alun perin, ennen kuin me laitettiin tekemään tätä kirjajuttua, mutta mä oon niin iloinen, että mä tein sitä Iinan kanssa, oli niin tosi mukavaa tehdä niitä meidän sessioita ja sitten sumplii sitä tekstiä ja käytiin sitä tekstiä monta kertaa läpi ja oltiin puheluissa, niin siis se oli niin kivaa. Mistä se kirja kertoo? Anna kun mä kerron. Mä luen ihan tämän mainostekstin, minkä me ollaan laadittu. On rankkaa olla tyhmä on lause, jota olen pyöritellyt paljon mielessäni. Vaikka se ei edes ole totta, kuka tämän ajatuksen minun päähäni on istuttanut? Kiusaajat? Opettajat? Tuntemattomat netissä? Mistä kaikista tuntuu välillä tyhmältä? Joskus ei itse ymmärrä jotain, tai sitten tuntuu, ettei kukaan muu ymmärrä sinua. Tämä kirja on kirjoitettu jokaiselle, joka ajattelee olevansa yksin näiden ajatusten kanssa. Niille, jotka eivät pärjänneet helpolla koulussa, ovat kokeneet kiusaamista, tai eivät uskalla olla täysin oma itsensä. Kenenkään toisen ei pitäisi määritellä sitä, mihin pystyt. Kirja koostuu 12 luvussa, jossa Namikolinks kertoo tarinan siitä, miten hänestä lopulta kasvoi sellainen tyyppi kuin hän tänä päivänä on. Miten harrastuksesta tuli vahingossa työ, millaisia haasteita Nami kohtasi oppimisvaikeuden kanssa ja kuinka hän selvisi koulukiusaamisesta. Millaista on ollut tehdä 10 vuotta YouTubea ja kuinka julkisuus on vaikuttanut. Kuinka Namista tuli se tyyppi, joka uskaltaa unelmoida isosti. Nämä kokemukset voivat inspiroida myös sinua muovaamaan elämästäsi itsesi näköinen. Mä tiesin ihan alusta asti, että mä halusin tehdä semmoisen tsemppikirjan, semmoinen voimakirja, missä tulee semmoinen, mä pystyn tekemään mitä vaan. Mutta se aihe pitää kuitenkin rajata jotenkin, niin mä valitsin siihen sitten, että mä aloitan ihan niinku kertomalla mun lapsuus, nuoruus, yhdistettynä siis oikeastaan kouluvuosista. Ja vaikka sä et tuntiskaan mua ja niinku Namikolinks-brändiä, henkilöbrändiä, niin tää kirja sopii silti niinku just siihen tarkoitukseen, että se on tsemppikirja. Mä alun perin myös pyysin, että siinä kannessa ei olisi mun kuvaa, mutta sitten oli sille, kyllä siinä pitää olla sun kuva. No, sit kannesta tuli kyllä tosi kiva. Se on Irinan ottama kuva. Ja mä pistin siihen niinku referenssi vähän niinku Among Usiin, että mulla on toi Doom-lappu päässä. Ja sit mulla on tää huppari. Näis. Tää mun räjähtänyt huppari. Mutta tää on jotenkin mun cozy, mukava, hyvän olon huppari. Kiitos Irinalle, kun otti nää kuvat. Kuvituksen on tehnyt Mustakissa. Hän on tehnyt esimerkiksi myös Sorviolle arttia, että aika siistii. Alun perin tähän piti tulla siis semmosia sarjakuvasivuja, mutta sitten deadline tuli ja kaikki muuttujia tuli matkaan, niin nyt siellä on niinku tavallaan vaan kuvia ympäri sitä kirjaa. Sitten voi nähdä vähän, että ne näyttää semmoisille sarjakuvaruuduille, mutta
Ne on mun mielestä aika, sopii itse asiassa paljon paremmin tolleen. Mut noi piirustukset on niin söpöjä, että se on yksi syy ostaa toi fyysinen kirja. Mä tuun kyllä äänittää tän äänikirjaksi. Mä itse asiassa menen nyt tässä joulukuussa äänittää sitä äänikirjaksi tsemppiin mulle, koska mulla on lukivaikeus äänikirjaksi. Mutta mä halusin tehdä sen silleen omalla äänellä. Vielä jos pitäisi jotenkin kuvailla tätä kirjaa, niin mä voisin vaikka luetella, että mitä kaikkea aiheita siinä on. Niin esimerkiksi mä oon puhunut mun lapsuudesta, miten mä aloitin tekemään videoita, koska mä aloitin tekemään niitä tosi nuorena. Joten miten sitten tää videoiden teko harrastuksesta muuttui työksi vahingossa. Ja sitten miten tää työ on vaikuttanut muhun, miten niin kun julkisuus on vaikuttanut muhun ja mitä mä oon siitä oppinut. Sitten mä puhun tosi paljon just koulusta ja huonommuuden tunteesta, mistä tää kirja saa nimensäkin. Siitä mun videosta on rankkaa olla tyhmä. Ja jotenkin mä mietin tän kirjan nimeä ja mä en vaan voinut olla pistämättä sitä sen kirjan nimeksi. Se vaan oli niinku jo mulla jossain täällä päätettynä, että se nimi tulee olemaan tää, niin se on niinku inspiroitunut just siitä videosta, minkä mä tein silloin. Just puhutaan sitten lisää tästä koulusta, oppimisvaikeudesta, lukivaikeudesta, huonommuuden tunteesta siitä vaan, että jos sulla tuntuu siltä, että sä oot jotenkin huonompi kuin muut, tai jos joku muu yrittää painaa sua silleen, että se tekee sulle semmoisen olon, että sä oot huonompi kuin se tai näin. Siitä mennäänkin sitten kiusaamisen. Kiusaaminen on myös iso aihe tässä kirjassa, mistä mä puhun mun kokemuksia ja miten mä reagoin niihin. Miten mä opin löytämään semmosia kavereita, jotka mä halusin pitää mun lähellä. Et kavereiden löytäminen on yksi aihe. Sitten miten olla oma itsensä, miten mä tavallaan opin tuntemaan itseni, mistä mä tykkään, mitä mä haluan tehdä. Niin sit mä vähän niinku yritän sillä tuoda teille ideoita, miten te voitte oppia enemmän itsestänne. Sit mä puhun pelkojen voittamisesta ja otan esimerkiksi semmosen pelon, minkä mä oon jo voittanut, ja semmosen pelon, mitä mä en oo vielä voittanut, ja miten mä yritän voittaa sen. Et mä yritän semmosen hyvin esimerkin kautta näyttää sen, miten mä itse käsittelen tämmösiä. Ja sit mun mielestä yksi tärkeimpiä kappaleita tässä koko kirjassa on positiivinen ajattelu. Mä oon puhunut siitä esimerkiksi just tuossa mun viime videossa, minkä mä tein ahdistuksesta, niin mä sanoin, että mä haluaisin tehdä kokonaisen videon erikseen just siitä, että miten mun ajattelu toimii, se positiivinen ajattelu. Ja mitä mä sillä tarkoitan sillä positiivisella ajattelulla? En mä tietenkään tarkoita, että kaikki pitää nyt olla kivaa koko ajan, vaan enemmänkin, miten sä suhtaudut asioihin. Ja mua on itteni auttanut nää tosi paljon niin kuin vaikeina aikoina. Ja mä pääsen jotenkin paljon nopeammin eteenpäin, kun mä oon saanut tän tällaisen mindsetin. Koska siis mä menetin tän mindsetin jossain kohtaa. Mä olin tosi negatiivinen, niin mä käyn tässä kanssa läpi sitä, miten mä opettelin uudestaan olemaan semmoinen positiivinen. Tietenkin se on vähän helpompaa, kun mä oon jo kerran ollut ja opetellut uudestaan, mutta mä kuitenkin yritin parhaani saada ajatukset siitä positiivisesta ajattelusta siihen kappaleeseen. Tämän kirjan kohderyhmä on nuoret, mutta mun mielestä se on niinku kaikille mun kanavan kohdeyleisöllä, joka on aika laaja. Täällä on ihan ääripäistä niinku ikäryhmiä, mutta tää kertoo kuitenkin niistä mun nuoruusvuosista ja varsinkin niinku kouluajasta. Et siinä on niinku myös mun korkeakoulua, kun mä olin puoli vuotta ammattikorkeassa. Tämä kirja sopii erityisen hyvin justiinsa lahjaksi jollekin nuorelle, joka vielä oppii paljon itsestään, niin nämä helpottaisi siinä elämäntilanteessa olevaa nuorta tosi paljon, koska se on vielä käymässä sitä nuoruutta läpi, niin sitten se pystyy ottamaan nämä mun vinkit haltuun siinä kohtaa jo elämää. Mutta sitten tietenkin tämä auttaa mun mielestä myös ymmärtämään nuoruutta, koska siis se vaikuttaa tosi paljon sun elämään niin kuin aikuisijälläkin. Niin ymmärtää semmoisia asioita, mitkä voi helpottaa sua myös aikuisijällä. You know, ymmärrätte varmaan. Hirveen seli. Olen innoissani silloin puhun paljon, mutta toivon, että tykkäätte tästä kirjasta ja kiitti, kun katsoitte tämän. Ja käykää katsoa se linkki tuolta videon kuvauksesta.